Terve! Nyt tässä tehdään tällaista videota, että mä on se hyvä tehdä näistä videoista. Vaikka mä saisin toivottavasti musta ei puhuta paskaa internetissä. No niin, että tässä nyt kuvataan tätä nuorikoulua tässä. Niin siinä viime videossa mä sanoin näistä vanhoitaisista vielä, että no oli ne ihan kivat sillä. Oli ne kivat. Ei siinä mitään. Muistan kun mä kolmosluokan aloitin niinku luolakoulukäynnin. Sitten se päättyi tai silleen niinku täältä osalta, kun se luokakoulu silleen niinku jatkui se niinku se sama luokkaa tälle. Mut vaikka tää niinku koulu jouduttiin lopettaa silloin kun mä olin 7, niin silti kyllä se jatkuu se koulu silti ja nykyään se on tuolla Ruiskadulla. No oli Sepän kadullakin oltiin. No niin, että tällais. Vaikka oli kerran mun ystävän kanssa täällä niinku, mut me ei kuvattu mitään. Jono taivas muuten, vaikka nyt on joulukuu, mut on tää aika hieno sää nyt. Tosakin leikitti aina naffit. Ei aina siis, vaan pari kertaa. Toivottavasti ketään lopettanut viikolla tässä kohtaa sitten kun katsoo, mut niin. Se on harmi, että jouttiin niinku purkaamaan. Se oli niinku hyvä museonäytelmä ainakin. Ihan hyvä koulu se oli, hei. Noin, että tässä. No ei se. Tossa noin on kivi oikein.
aika moni sieltäkin, kun mä olin rippileikilläkin, niin ollut alaurialaisia siinä. Moikka!